Moikka vaan kaikille! Me ollaan nyt tässä vähän Danielin kanssa funtsittu semmoista, että... lähinnä mä oon nyt tässä ainut kukaan mitään ajatellut, sillä... Te muistatte varmaan sen leivän, minkä Daniel söi. Se oli ihan täysin märäntynyt. Daniel sai ihan tajuttoman ruokamyrkytyksen siitä. Tällä hetkellä tämän koko suolisto on lähinnä käyttökelvoton. Mahalaukku meni varmaan 3 osaa ja puolet sen varpaista on kuoliossa. Sitten minä näin ainoana terveenä ja luultavasti elävänä Jalkapuu Infernon jäsenenä päätin, että eiköhän ne ruoanmaistelut jätetä siihen. Sen sijaan mä päätin, että nyt maistellaan juotavaa. Sen takia mulla on tässä nyt pullo leijonaa. Jos te tosiaan mietitte, että olenko minä tosiaan täällä yksin saunassa juomassa viinaa, niin kyllä, asia on näin.